Díky, Randale. Mistä? Hervantaa, joo vai? Ei kai siinä. Lähetään. Morjes. Missä herra on matkalla? Hervantaa. Miten se siellä? Lähden kehittää sinne alueen elämyksellisestä lähikauppaa. Me lähdetään kehittää Hervantaa sellaista lähikauppaa, jossa oikeas ostosreissu on nautinnollinen. Ja siihen mä tarvin teidän apua. Sitä varten meidän täytyy varustautua ja suorittaa liikekannallepano. Mä oon ollut tässä Hervannassa kauppiaana ja minkälainen paikka sun mielestä tää Hervanta on ja mitä hervantalaisuus sulle merkitsee ja mitä ennen kaikkea sä odotat uudelta kauppiaalta? Hervantahan on Tampereen pääkaupunki ja leikkisesti sanottuna niin teekkarit ja työttömäthän kuvaa tätä aluetta tosi hyvin. Ja tämän kaiken pitää toki näkyä lähikauppojen valikoimassa, mutta on tää paikka tietty paljon muutakin ja uudelta kauppiaalta odotan tietty hyvää valikoimaa, että ei aina tarvitse lähteä tonne Duoon asti ja jos jotain ei tällä viikolla löydy hyllystä, niin toiveiden täyttäminen, että seuraavalla kauppareissulla löytyy, niin tää on mun mielestä tärkeää lähikaupoissa. Mä oon Miki Rantala. Mä oon Hervannan K-Market Tieteenkadun ja Herkkupuodin uusi kauppias. Nähdään kaupalla.